Niin just, miksi sä vastannut sit sille mitään? No kun mä mietin vielä siinä kohtaa mun epäonnistuneita. Oho. Oh my god, that was. Mitä vittua, ampun mun smokin läpi. One enemy remaining. Reloading. Bring them down. Hyvä ruukeli! Ampuu mua! Mä oon taas meidän bottom fracker. No sitten ihan hyvä alta. I'll show them! Lintikka joo! I'll find you! Shit. Aa, mitä mulle tapahtui? Hei, mä pystyn liikkuu. Joo, et niin. Se on tyhmä fade. Vittu, mun lintu lähti. Se tulee. Mä asuin reissiin. 50. Last player standing. Teekö sä mitä? Mä tulen takas. Varmaan luulit. Vittu se ei menny. Siellä on cypheri. Siellä on sen kamera. Mitä vittu? Varmaan se arvas mä tulin takas. Mikä kakkapiero. Saakelin Xionin serkku. Last round before the switch. Ei, miksi mä? Fingers. Multiple fingers. Joo, minkään. No, ultii mut. Ei usko, että sillä täällä tekee mitään täällä. Naisvaruus. Tää vittu. Onko me? What the heck? My ult is ready. Enemy spotted me. Grenade! Mitä vittu? See ya! Aa, pitäis olla tyhjä. Mä plänttään. Me ollaan kaikki kuolleet. Ei oo Motrex. Ei niin. Ja niillä on naita päätöllä. I know exactly where you are. Tuu ku se tietää exactly. One enemy remaining. Sitten tää kiinnostunut. Lähti asuun. Hei, mä voitin ton meille, saatan. Hyvää työtä. Kattokaa tätä, bottom fracker. On nyt te top fracker. Sometimes it be like that, yes. Jep, cheatit päälle, niin aina voittaa. Mä voin ottaa paranoian. Grenade! Finish!
Ottakaa ne hunterit, niin ehkä ne paljastaa mene, missä ne on. Se putkessa ainakin se ratse. Joo, mä yritin ampua sitä. Mitä vittuu? Vitus täällä aseella niin vituu vaikee ampua aina välillä. 55. Siihen. Tää asuisi sun kyllä ainakin jotain. 55. Hyvä. Ui, mutta tapoit tää roundia. 4. The party's over. Varmaan mä en tappaa sitä siellä single. Tapoinhan siellä kultaseen pyssyä. Fuck, väärä ase. Reloading. Miks mä tein noin? Where are you? Kaikki on. Molemmat Twin Huntersit meni sinne. Spike planted. Last player. Ne kaks tossa. Onks mä ainoa? Voi vittu. Ahaa. Tämä on mut liikkeessä päähän. Se olisi vähän kannukit. Jaa. Swag boy. Lari yhden tapan mä saan ulti. You want to play? Let's play. Aha, 120 jettiä. Get out of my way. Reina ulti Odinilla. Minne sä ammut, Ruusu? Aijaa. Ruusu voit muuten rekordaa, jos haluat. Sitten sä pelaat taas hyvin, kun ne rekordaat. Joo, mä ehkä tulla spycrushin. Ehkä sit jos pelataan reittipiin. Time to explode. Paranoja niille tulee nyt. Kultainen pyssy. Ahaa. Nyt olikin molemmin suunnis. Pääsin tosi huonosti. Miksi mä näin ne kaikki trapit? Last player standing. Oh no! 30 seconds left. Okay. Attackers win. Mä kuolin tosi tyhmästi, tosi vapaasti. Ei, kutitus. Motrex. Mä katsoin ensin, että sen nimi oli Moltrex. Mutta ei se ole.